senkin tekee vähän niitä videoita. Se ei oo meidän tehnyt niitä moneen päivään. Moneen. Muutama päivä sitten laittaa video, mutta sillä ei oo kuitenkaan niitä videoita yhtä paljon kuin mulla ja mun kaveri. Mun kaverin kanavan nimi on Tuukka Jätti. Ja mun yksi video. Puhelimella, niin tää voi tuntua vähän ärsyttävältä. Toivon, ettei teitä haittaa, mutta